Energin vinkki. Mulla on haastattelussa Mikkelin ammattikorkeakoulusta valmistunut Mikko Haverinen. Mikä sai sut hakeutumaan insinööriopintojen pariin? No insinööriopinnoissa kiinnosti se, että aina tekniikka on kiinnostanut mua ja siinä pääsee ongelmia ratkaisemaan ja kehittämään jotain uutta vanhojen mallien tilalle. No sä oot valmistumisen jälkeen ollut mukana todella mielenkiintoisessa suunnitteluprojektissa. Kerro vähän tästä. No tässä projektissa pyrittiin biolujitetuille materiaaleille keksimään uusia käyttökohteita ja esimerkkinä tästä on valmistettu biolujitettu sählymaila. Miksi opiskelupaikaksi kannattaa sun mielestä valita Mikkelin ammattikorkea? No Mikkelin ammattikorkeakoulu on viimeisten tutkimusten mukaan Suomen paras AMK ja se on erittäin opiskelijaläheinen koulu ja opetus siellä on erittäin ammattitaitoista ja korkealaatuista. Jos nyt kiinnostuu insinööriopinnoista, niin mistä sieltä löytyisi lisätietoja? insinööriksi.fi. Energy.